No niin, ollaan Nilsiässä ja Taskisen Riston Klapikinahmin sensseillä ja ruvetaanpas kahtomaan tätä. Niin katoapa nyt lukkee ihan Klapikinahmi tuolla. Joo, siellä on sytyt olemassa. On. Tuota, puutavara tullut rekalla sulle omista metistä itse hakattuna ja tuota, puretaan johonkin tähän ja sen jälkeen noussoo tukkipöydälle, tai mikä tämä on, syöttöpöytä. Joo, syöttöpöytä. Ja. Kerro vähän tästä palaksin. Onko tuo C vai? Joo, C. 900.2 Pro Plussa. Kyllä. Siinä on insinööri keksinyt hyvän nimen tälle vehkeelle. Joo, mutta miten tämä toimii? No sille esikin tuolle C900.2 Pro Plus, niin sille on omat selitykset. Se on vähän niin kuin mallisarja. 900 tarkoittaa 900 milliä, mutta tässä on tuo sirkkelin terä, niin sen halkasi on 900 milliä. Eli kun klapikonneita on jo ketjusahalla, niin kuin moottorisahan ketju tai motolaivalla, niin arvelin, että sirkkelin terällä halluus otettaisiin paljon nopeampi. Joo, ja sen verran on tullut teroteltua noita moottorisahan ketjuita. Arvelin, että en kehtoo ennen hirveästi terotella niitä. Ja tuota, kakkonen on niin kuin kakkosversio siitä, että kehittyneempi ja Pro Plussa siinä on tiettyjä ehkä lisävarusteita verrattuna perusversioihin. Joo. Mutta homma toimii oikeastaan silleen, että kun puukentältä, tukkikentältä tuuvaan puut tähän syöttöpöydälle. Ja tuota, meillä on eri vaihtoehtoja. Meillä on tuohon pienen pyöräkuormaajan eteen tuommoinen koura, joka näkyy tällä puolen kahmari, niin sillä voi ajaa niitä. Sitten on mehtäkone ollut käytössä, nyt se on metässä. Ja tuota, sitten mulla on vielä kaivuri, niin tuota, koura, että sillä voi nostella niin tähän. Tämä nyt ensimmäinen kevät oli, niin se meni silleen, mutta jatkossa olisi ajatus, että minä pystyn metässä olemaan enemmän, niin ajokonetta tarvii siellä, niin. Minä nuoremmana arvelin, että traktoria ei tarvitse ostaa koskaan, kun isän jäljiltä on 4-5-vitoinen valmitti vuosimallia 89, ja siinä on 5000 tuntia vähän reilu, että minä pärjin sillä, mutta nyt kun tähän lähettiin, niin tarvihan tielläkin sitten ja naisväki, jotta koura kuormoi jo. Niin tuota, nytpä tuli sitten kaapat tehtyä, nyt se varmaan kesäkuun puolella tulee käytetty Valtra, N-sarjalainen 134, ja siihen asentavat Keslanin kuormaimen jakesovittele, uudet nosturit tulee, ja tietysti kun mehtäkoneella on tottunut sähköisellä esiohjauksella tekemään, niin siihen tulee sitten sähköinen esiohjaus. No niin, joo. Ihan kunnon kuormain tulee. Joo. Niin sillä jatkossa niin nostellaan varmaan tähän. Tuota, tämä nyt vivusto, mitä on käytössä, niin syöttöpöyttää ohjataan yhdellä, eli syötetään eteenpäin, ees taas voi ajaa sillä. Ja tuota, sitten se tipahtaa tuonne, onko nuo hammasrattat vai millä nimellä nuo oiskaan oikein tuommoista, mikä kulettaa. Niin tämä on se pääohjaan, tällä syötetään sekä tuota kuletinta puuta eteenpäin, että mattokuletinta, ja tällä myös ohjataan sitten tuota terää ylös alas. Joo. Että käytännössä tällä yhdellä vivulla niin pääliikkeet tehdään. Täällä on sitten, millä voidaan käsin säätää terän korkeutta tai sitten säätää hydraulisesti puun pituutta. Sitten tässä se X-aim, sinä pongasitti sen jostain tekstin. Tuolla. Eli tässä on tämmönen X-aim. Minäpäs nappuun päälle irrasun. Niin tämä on sähköllä pellä. Joo, eli se sanotaan nyt vähän vaikka pieni tietokone. Joo. Eli tämä toimii sähköllä, 15 kW moottori pyörittää. Niin tässä on tämmönen X-aim, mistä nyt löytyy sitä sun tätä. Niin täältä ohjelmoijaan tuota halkaisuterää. Joo. Ja halkaisuterää valitaan vähän niin kuin puitten mukaan, että meillä pienet se halkaisee, sen voi säätää, sanotaan alle 10 senttiä kahteen osaan.
Sitten on, mikä halkaisee 4 osaan, 6 osaan, 8 osaan tai 12 osaan. Keskittääkö se itse? Joo, eli tämä keskittää itse sen terän keskelle puuta. Joo. Ja se on hyvä, jos puut on hyviä, mutta tunnetusti puut ei ole aina hyviä. Ne saattaa niin, olla joskus vähän niin kuin mutkaisempia. Ne on. Ja se sen paksuen mittaa tuosta painimen käreestä. Ja nyt jos sulla on kuperapuu tai lenko, niin sehän mittaa sen niin väärin. Niin, ja silloin se ei pysty keskittämään sitä ihan oikein. Mutta suoralla puulla se on hyvä. Niin just. Niin oikeastaan tätä vipua käytetään, että syötetään puuta eteenpäin ja terää alas ylös, puuta alas ylös, niin, puuta. Joo. Ja puutti palahtaa tähän ja nyt jos on hyvä puu, niin tosiaan se säätyy sen läpimitan mukaan. Se menee siitä läpi, sitten kuletin kulettaa puhdistusrummulle. Tämä rumpu on hyvä, eli se ottaa sälleet poikkeen. Joo. Ja sitten on vielä yksi kuletin siinä. Se menee säkkiin vai irtona vai? Joo, pääasiassa näihin säkkeihin. Eli meillä on käytössä 1,5 kuution säkkejä. Joo. Et joko käytetään säkitystelinettä, mikä tässä on, tai sitten joko pyöräkuormajan piikkeihin, tai sitten tuohon trukkiin. Niin just. Ja ne on oikeastaan paremmat, kun sä voit humsuttua sitä säkkiä ja se mennä enemmän tavaraa siihen. Niin, kyllä. Ja sitten kun ne on säkeissä, niin säkit ajetaan tuonne ulos kuivamaan. Joo. Tässä on ainakin tämän kesäohjelma ja varmaan ensi keväänäkin tehdään samalla systeemillä. Nyt tässä testattiin, että viiään tuonne kasvihuoneeseen, kun meillä on vielä 1,000 neliötä kasvihuonetta jäljellä, niin pystytään hyödyntämään tähän käyttöön sitten. No nyt on ainakin ollut kuivumisen kannalta hyvät kelit. On, ihan huippukelit ollut, että pientä tuulta on ja lämmintä ollut. Että oikeastaan 4 tyyppiä puuta tehdään, että ensinnäkin koivusta tehdään klapia 30 senttistä ja uunipuuta 50 senttistä ja sekapuuta kanssa samat 30 senttiä ja 50 senttiä. Joo. Ja katsotaan nyt, että millikä rupeaa kysyntää olemaan, mutta se klapihomma, niin meillä on kyllä tarkoitus, että valtaosa pakattaa niihin pikkupusseihin, mikä kohta nähdään tuolla. Joo. Sinä et tätä perinteistä 3/3 kotiin pituutta. 33 senttiä. Niin. No periaatteessa se olisi ihan ok, mutta piti joku sellainen kompromissi ottaa, että mitä tehdään. Että nykyään tahtoo nuo takautta vastaavat tulisia niin pieniä olla, että kaikki ei mää se. Että niin. Pikkusen lyhempi olla, niin. Tai paljon tai joku muu. Ja sehän on ihan sama, kyllä se monesti uunissa pallaa, oli se minkä pituinen niin, tahtaa, niin, jos sopii vain sopimaan. Kyllä. Et ennenhän se oli se metrinen halakopanttiin 3/3. Niin, nimenomaan. Niin. Mutta maailma muuttuu näköjään noissa mitoissakin. Että jottihan näkyy tekevän 30 senttistä, 33 senttistä ja 35 senttistä, mutta emme siihen lähetä. Että niin. Tietyt otetta, että jos siitä se asiakas ottaa jostain muualta, puut on 2 senttiä liian lyhyt tai jotain muuta, niin ei maha mitään. Joo. Lähdetäänkin me katsomaan sitä pakkaussysteemiä. Joo. No niin, me tultiin tänne pakkauspuolelle ja siinä on mennyt se kuutiohäkki nyt tuonne. Onko se nyt pussittama vai mikä tämä aparaatti on niin kuin nimeltään? No joo, pakkauskone tai pussituskone. Joo. Kyllä. Se on semmoinen norjalainen V-pak merkkinen kone. Siellä yksi yritys on kehittänyt sitä, että käsittääkseni maailman ainut merkki olla, mikä klapeaa. Joo. Ja mutta alun perin jo arveltiin, että panostetaan nyt tää sillä, että hyvät systeemit laitellaan. Joo. Tuosta klapit kipataan tuonne kaakalloon ja joo. Ne tullaan tuolta hihnoa pitkin ja kävellään vaan lähemmäksi. Katsotaan, nyt on vähän taustamelua, mutta työääniä pitää kuuluakin. Ja elikkä virrat päälle ja
Joo. Vähän kerrassaan pistetään. Ja tuolta tullaan tuutista. Eli sinne laitetaan ensin klapi. Tässä on. Miksi se portava piti, no näet, se puhistaa tuossa sitten tehdä klapit kertaalle. Tänne tulee paljon tämmöistä pientä. Joo. Niin tuota, meillä tuli liikettä testaillaan tässä, niin pakahattaa, kun meillä kurkkuhommista jää tämmöisiä laatikoita, juuret laatikoita. Niin tuota, tätä pientä puuta, syttypuuta tai millä nimellä yhdellä, riittäin kuivaa. Ja pakahtaa näin, ja laatikon kaupassa maksaa varmaan pari. Me verrattiin myös kuiheen päivinen kymppinä. Sopiva tämä pakkapuuta. Niin. Ja sitten kuihti ja lähtee kuihkeen. Sieltä nyt kuvaa. Teoriassa varmaan semmoinen 100-120 tuntia tunnissa voi sitä mutta käännössä ei varmaan. En ole saanut noppaa, niin onko 50 saapalissa? Ei. Sitten ne laitetaan tuohon. Täällä on kuivuri ja täällä mahtuu kerralla kuivoon, kun on niin semmoisen 50 kuivuri, joo. Joo. Ja saksat siellä on kokkeiltu tässä, semmosia, mitkä nyt kerkisi vähän ulkona kuivaa. Joo, kaavanko mennään tuota? No semmonen 2 vuorokautta. Joo. Ja periaatteessa ei päästy vielä kokkeilemaan, mutta meistä tuoreet, jos me tässä tein ja tässä tehdään klapiksi, niin ehkä kun 4 vuorokautta pitäisi tehdä. Ei just, se on silloin jo. Mennäänkö se alle 20? Joo, alle 20% tässä kosteus. Niin, kosteus. Niin. Eli täällä on kuivuri ja no, täällä on sitten vielä. Eli tässä oli sitten, mitä on tehty näitä lavoja. Niin sen jälkeen on verkkopussiin laitettu. Niin niihin laittaa ympäri. Voidaan laittaa joko kiristekalaamo tai verkko. Ja nyt meillä vähän testailua on. Ja no, tuossa just on yksi lava tuotu. Tuota tulee sitä verkkoa tai kalauvoa. Nyt sitä verkkoa kokkeen, mikä meistä on mukava, mutta hengittää paremmin. Ja sinne ongelmoidaan se ohjelma, että mikä on laatuisen pyörimäännopeus, mikä on sitten tuon rullan nousunopeus. Tuleeko ylimääräisiä kierroksia ylös tai alas tai tuolleen väliin. Ja tietty kirjaus. Tänne mä oon semmoisen säätöhommissa sisäajio oikeesti vähän joka paikassa. Tällä ei ole muuta tekemistä kuin että se pysyy tuolla jääkarassa. Niin, pelkästään sen takia sitten kun rekoilla viiä.
Mä oon mukaan jonnekin päin. Ei oo vielä yhtään myyty bussia, mutta... Onpahan valaaminen sitten se mun tarvittua. Joo. Mut kyllä tässä on kovasti neuvoteltu markkinoista ja en epäile ollenkaan, etteikö markkinoista näin löydy. No sulla ei ainakaan sillä, että karhu olisi nyletty ennen kuin se on kuajettu. Ei joo. Niin, mutta eihän nyt, että on sitten mitään myyvä. Ja se itse se ohjelman mukaan tekee hommansa ja pysähtyy. Joo. Ja sitten lavaa, niin tässä nyt on viimeinen kasvihuone jäljellä, mitä meillä on. Että katon alla taisi olla tosiaan joku 10 000 neliöä aikanaan näitä rakennuksia. Nyt tässä on 1000 neliö ja tuossa oikealla puolella on kuivurissa käy näitä klapeja, mitä nyt pakataan tällä hetkellä. Tässä on toisella puolella säkeissä sitten tuoretta tuotu tänne ja nyt testailla miten äkkiä kuivaa. Ja nämä on jo kuivia. Ne kilahtaa jo mukaan. Nämä ei ole pitkään ollut täällä kasvihuoneessa. Joo, joo. Tuossa on kuivia, tässä on koivuja. Ensi viikolla olisi tarkoitus kuivata ja meinattiin vähän uunipuutakin, kun sille olisi kysyntää. Ja mäntyä, niin tuolla vasemmalla on mäntyjä säkeissä. Ja tässä on testillä voi jo, että isolle pinnalle pakattuja. Joo. Vähän semmoinen käynnistelyvaihe on tässä, että ensimmäinen vuosi me varmaan menneet tässä opetellessa, mutta oikeastaan tuo klapin teko-homma nyt ruppaa jo silleen sujuumaan. Laitteet siirretään toiseen rakennukseen ensi talveksi. Ja jos nyt markkinat oikein lähti, niin ajatus olisi semmoinen, että marraskuussa ruvetaan ehkä tekemään niin luonnonkuivaakseen puuta ja ehkä jonnekin huhti-toukokuulle asti. Että ei nyt tarvii joka päivä painaa sitä, mutta sopii vaan tahtiin. Ja sitten kuivurin kautta voidaan tarpeen mukaan tehdä, niin sanotaan vaikka sieltä keväästä sinne syksyyn asti. Mutta sitten jos on niin tilauksia tulee, niin käytännössä niin viikkoon saadaan kuivaa tavaraa. Mitä sinä arvelet, missä nämä on ostajat? Ostajat? Kaupungissa tietysti, mutta onko no, ne... Jos meidän niin pääasiassa, siis alun perin jo lähtöajatuksena oli semmoinen, että joka kylässä on niitä klapin myyjiä, mitkä irtotavaraa myyppi. Kyllä. Että ehkä myö ei lähdetä hinnalla kilpailemaan. Kurkussa oli sama homma, että laatu ja toimitusvarmuus ja kaikki muut tekijät, että ei haluta olla halavinen. Joo. Mutta asiakas tietää, että jos meillä tilaa, niin tietää mitä saa. Niin just. Niin. Ja sama on klapin hommassa. Onpa ne suora ehkä pusseissa kuluttaja, mutta kyllä niin kuin pääasiassa niin pitäisi olla joku kauppaketju tai kauppaketjut. Niin, kyllä. Ja sieltä kyllä. Kautta sitten. Kyllä. Useamman kanssa on neuvoteltu. Se kulettaminenhan siinä on se niin kuin osti se asiakas mistä tahansa, niin se kynnyskysymys, että miten se on sillä pihassa. Niin, niin on. Että rahti maksaa, mutta voisin olettaa, että pääkaupunkiseutu tulee olemaan aika merkittävä. Ja on tässä nyt itse asiassa jotain tuntumani niin voi olla, että menee Suomen rajan ulkopuolellekin. Joo. Minkälainen mittakaava sulla on niin kuin näköpiirissä, että puhutaanko myös sadoista vai tuhansista vai kymmenistä tuhansista kiinnoista niin kuin per vuosi? No, sanoisin näin savolaisista, että alkuvaiheessa ainakin yli oman tarpeen. Ja tavoitteet tietysti on, se nyt vähän riippuu siitä, että eihän tämmöinen vanha mies ennen töitä tarvitsisi tehdä, kun sairassi on, mutta katsotaan, jos tyttö innostuu tässä mukana olemaan ja vetreen vaimo on kerran olemassa vielä. Niin, niin pitäisi ottiin nuorena. Niin, mutta kyllä meillä tavoitteena, tai ei sanota tavoitteena, mutta mahdollisuuksia, että puitteet tulee olemaan ja se varmaan vaatii sitten ostopuuta kanssa. Mm. Et, tällä alalla oltaisiin ihan merkittävä toimija Suomessa. En osaa sanoa, onko se ykkönen, kakkonen, kolmonen vai mikään, mutta on niin kuin mahdollisuuksia olla ihan iso toimija. Joo. No, me toivotamme sinulle tuuria tekemiseen. Sitä se yrittäjä tarvitsee. Työhalujen lisäksi. Niin. Joo niin, se on moro.